Kaatokkeepas ihmiset, kuka viime yönä laittanut mulle viestiä. Sepafin Gaming. Täällä on Sepafin tehnyt uuden pelikanavan näköjään. Milloin oli tehnyt, mutta nyt se on tieltä laitellut. Kuollut poika sun. Isä tarvii omaan pojan. Kuollut poika Devil, kerro se isän poika. Isän poika viestit jatkuu, edelleen jatkuu. Isän poika viestit jatkuu. Sä olet kuollut mun poika, joka synnyit pois. Mun puolesta. Poika, tese nyt pois, poika. Tarvii sua nyt. Ja sama linja jatkuu. Ihmislapsi tarvii mua poika. Auta mua poika. Sinä olet minun. Devil. And take me. Ei hyvää pää. Take me off. Just been there man for me. Ei hyvää päivää. No tässä nyt on hyvä esimerkki tästä, kun se paha sillä, kun se minusta niitä videoita teki, se selitti, että minä olen näin, että aina se syyppiä, niin tämmöisiä, niin se on mulle nyt pari vuotta laitellut, että milloin ne liittyy minun vaimoon, ja nyt se näkee, ja minun pojan niin näihin sekoittanut, niin kyllä siinä on kaveri niin sekaisin kuin seinäkello, ei sitä voi muuta sanoa tästä jätkästä. Joo, sitähän ollaan toimistolla jo. Toimistossa tiedä, ja katsotaan tuossa panivossa. Tässä joku yksi tämmönen. Varovottu, siinä muutama jiki, tee Juha Kuopiosta. Onko Pemari toiminut, onko Mersussa uusi öljypohja? Tuo se mutta alkaa olla legendarinen kysymys. Katsotaan. Joo, siinä on tätä KP-patsi jikejä. Näitä itse asiassa viime kesällä niin kuhillekin testasin. Siinä on, mitäs nuo on? Reax, tuommoisia. Tuommoisia. Ja missä noita OP-paitsia. Ja sitten on Mikano. Fish Hunterit. Ne on ainakin toimivia, että Mikado jikejähän minä olen paljon käyttänyt ja varsinkin Fish Hunter TT semmonen, niin sen merkkinen niin on kuhalle erittäin kova sana. Joo, kiitos jikeestä ja lisääs vielä tuohon. Siinähän on vielä tuossa kirjassa, niin katsotaan tänne kirjekuoren sisällä, kun ihmettä mikään täällä pannu, sillä on 2 euron kolikko. Kiitos siitä. Jo vain. Sitähän ollaan menossa torstaissa jo ja vähän vlogia tähän, että tuossahan on tullut värkättyä vaikka minkälaista videota. Breakon tuhoa ja sun muut. Ja ihme kyllä ei sitä breakosta oo. Vaikka minä raketilla sen räijät, niin ei oo ihme kyllä, niin vielä semmoista isommalta paskamyrskyä tullu, että minä sen ajattelin nää, että vittu ihan sama. Voipahan sitä nostaa joku syytteen mahdollisesti tai yrittää, mutta kun ei ne johan mihinkään, että sä metäsä jonkun raketin räijätät, niin se on ihan sama kuin se uusi vuosi vaan kesä, niin siitä ei mitään tule. Kyllä ei jäänyt mitään, kun minä sillä on siellä tieltä löyty palasia sitä, että se mä aika atommes sen laet. Nyt niitä on 3 tuhottu jo, että viikon parin välille on joku lähettänyt Breakon tuota tuholaisleirille. Sehän kävi oikein hyvin. Ei tässä mitte kiuru vielä tuossa kävi ja pyörähtämässä ja ajelen tässä kotiin ja päin.